Moikka kaikille. Tulin tänne Keravalle Alfa TV:n kuvauksiin. Esitän pari omaa laulua ihan soolona tulevan levyn kappaleita. Ja tää on tällainen hyväntekeväisyysohjelma Ukrainan katulasten ja sotaorpojen ja Brasilian katulasten tai orpojen hyväksi. Eli tärkeää hyväntekeväisyyttä kyllä tämmöinen. Ja mukava päästä olla mukana osallistumaan tällaiseen. Eli illalla suora lähetys kello 19 alkaa. Ja tässä päivällä nyt kuvataan nämä mun kaksi laulua. Ja meikki alkaapi kohta ja pääsette mun mukaan seuraamaan, mitä täällä tapahtuu. Katsotaan, kuinka paljon mä pystyn kuvailemaan, mutta näin, lähdetään. Niin. Biisit on soitettu ja illalla sitten jänskätään ja katsotaan telkkarista, mitä tuli. Mutta aihe on varmasti koskettava. Ja oli mukavaa täällä Alfa TV:ssä. Täällä on mun mahtava maskeeraaja, joka sai tämän kaiken aikaiseksi. Raps, raps, raps. Viimeiset fiilikset pääsin tuolta studiolta nyt ulos ja homma on nyt purkissa. On se aika jännää hommaa kyllä, jotenkin pitää ladata siihen yhteen hetkeen niin paljon. Ja yköisellä purkkii kuitenkin, että tavallaan se on ihan sama kuin olisi live tota veto. Että sinne se nyt meni molemmat laulut. Tulee kyllä varmaan hirveän koskettava siitä ohjelmasta. Mä pikkasen kattelin selkäni taakse, kun siellä oli screenillä semmoisia videoita niistä katulapsista, niin sitten päätin kuitenkin, että en rupea katselemaan niitä liikaa, että ei sitten rupea kurkkua kuristamaan, kun rupeaa laulamaan, mutta varmasti tulee liikuttava ohjelma, ja siellä oli tosiaan paljon muitakin esiintyjiä, ja oli ihan mukava tutustua muihinkin artisteihin. Mutta näin, tällainen keikka tällä kertaa. Illalla sit katella. Kiitos, että olitte matkassa mukana. Heissan!